moi. Ei unohdeta Ukrainaa. Venäjä on hyökännyt rikollisella ja raakalaismaisella tavalla Ukrainaa ja rauhaa vastaan. Ja Ukrainan kansa ja armeija käy sankarillista taistelua. On onnistunut muun muassa tuhoamaan merkittävästi venäläisiä asevarastoja. No, Venäjä kostaa. Ai miten kostaa? No, murhaamalla siviilejä, kuten ihan viime päivinä Harkovassa, pommittamalla suoraan siviilikohteisiin. Samanaikaisesti Venäjä häikäilemättömästi käyttää ydinvoimalaa kilpenään ja itse asiassa uhkaa aiheuttaa ydinkatastrofin koko Eurooppaan. Keskustelu venäläisten turistiviisumeista jatkuu ja Euroopan unionin ulkoministerit tulevat ihan lähipäivinä asiasta keskustelemaan yhdessä. Tiistaina Suomen hallitus teki asiassa ratkaisuja oikeaan suuntaan, mutta ne ovat vielä mielestäni riittämättömiä. Olen oman perusteellisen kantani tähän asiaan sanonut BenTV:ssä noin 3 viikkoa sitten. Tämä ei tietystikään ole mustavalkoinen asia. Moni Venäjän opposition edustaja on pitänyt venäläisten turistiviisumien epäämistä järjettömänä ja sanonut sen tukevan Putinin propagandaa. Olen kuitenkin täysin eri mieltä kuin esimerkiksi Saksan liittokansleri Scholz tai toimittaja Sanna Ukkola tänään perjantain Iltalehdessä. He nimittäin sanovat, että näitä pakotteita, kuten turistiviisumien epäämistä, ei saisi kohdistaa tavallisiin venäläisiin. No mitäs nämä talouspakotteet sitten tarkoittavat? On mielestäni tekopyhää väittää, että ne kohdistuvat vain Venäjän taloudelliseen potentiaaliin käydä raakalaismaista sotaansa Ukrainaa vastaan. Kyllä ne kohdistuvat ihan tavallisiin kansalaisiin. Enkä voi ymmärtää sitä toimittaja Ukkolan näkemystä, että venäläisten turistien viisumien epääminen on jonkinlaista rasismia ja syrjintää yhtä kansanryhmää eli venäläisiä vastaan. Koska jos tästä lähdetään, niin sittenhän ne talouspakotteetkin ovat sitä, koska totta kai nekin esimerkiksi Venäjän elintason laskuna kohdistuvat ihan tavallisiin venäläisiin, vieläpä enemmän tavallisiin venäläisiin kuin nämä turistiviisumien epäämiset, koska ne kohdistuvat kuitenkin lähinnä varakkaisiin venäläisiin, joilla on joilla on edes jotain vaikutusvaltaa myös siihen, mitä Venäjän johto tekee, vaikka en tietystikään kuvittele, että Venäjä olisi jokin demokratia, kyllä se on lähinnä diktatuuri. No miksi mielestäni sitten turisteilta, venäläisiltä turisteilta tulisi evätä viisumit, ja puhutaan nimenomaan turisteista Euroopan alueelle. Kyse on mielestäni nimenomaan pyrkimyksestä lyödä kiilaa venäläisten ja maan johdon eli Putinin porukan väliin. Kyse on viestistä venäläisille. Viestistä, että heidän maansa tekee nyt jotain sellaista, jota sivistyneessä maailmassa ei voida millään hyväksyä. Heidän maansa hyökkää rikollisesti itsenäisen naapurimaan kimppuun. Heidän maansa tekee päivittäin sotarikoksia. Heidän maansa tekee jotain sellaista, josta heidänkin pitäisi olla kiinnostuneita. Heidän maansa tekee jotain sellaista, josta koituu kielteisiä vaikutuksia maalle, sen taloudelle, sen kansalaisille, niillekin, jotka haluavat matkustaa ulkomaille. Heidän maansa tekee jotain sellaista, että vaikka kyseessä on Putinin diktatuuri, niin näiden tavallistenkin venäläisten, varsinkin niiden, joilla on varakkuutta ja jonkin verran vaikutusvaltaa, pitäisi pieneltä omalta osaltaan, vaarantamatta henkeään työpaikkaansa, pyrkiä vaikuttamaan siihen, miten tähän Putinin hirvittävään sotaan suhtaudutaan. Tästä on mielestäni kyse. Ja on ihan selvää, että tähän asiaan eivät kuulu mitkään yksittäiset viha-viestit tai muut vihan ilmentämiset yksittäisille venäläisille, joita näkyy vaikka Helsingin senaatin torilla tai Lappeenrannan Prismassa. Ei mitään
vihaa venäläisiä kohtaan, yksittäisiä venäläisiä kohtaan, venäläisiä kohtaan kansana. Ei tietystikään. Se jos mikä pelaa Putinin pussiin, jos tällaista typeryyttä Suomessa ja muualla Euroopassa esiintyy. Se pelaa enemmän Putinin pussiin kuin se, että meillä on vieläkin joitakin hyödyllisiä idiootteja, jotka kuvittelee, että koko Venäjän hyökkäys Ukrainaa johtuu Naton laajentumisesta. Vai onkohan niitä enää? Onko enää ketään täysjärkistä rauhanaktivistia, joka on sitä mieltä, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaa ja rauhaa vastaan sen takia, kun Nato on laajentunut entisen Itä-Euroopan maihin? Teiltä on ehkä mennyt ohi se, että viime päivinä monet eduskuntaryhmät ovat pitäneet kesäisiä kokouksia. Kokoomus päätti tehdä välikysymyksen hallitukselle siitä kriisistä, joka päivystyksessä tällä hetkellä terveydenhuollossa vallitsee. Ja siihen osaltaan vaikuttaa se, että vanhusten hoivapaikkoja on jouduttu hoitajamitoituksen vuoksi vähentämään. Kyse ei ole siitä, niin kuin viimeksi sanoin, että mieluummin vähennetään, vaan joudutaan sulkemaan paikkoja, kun lakisääteistä hoitajamitoitusta ei pystytä saavuttamaan. Useamman eduskuntaryhmän kokouksessa on sitten tarjottu keinoja, millä kompensoidaan bensiinin, sähkön, elintarvikkeiden hintojen nousua. Mun mielestä on tärkeää rehellisesti sanoa, että yksikään maa Euroopassa ei pysty täysin kompensoimaan niitä hintojen nousuja, jotka tästä Venäjän hyökkäyssodasta ovat seuranneet. Ei yksikään maa. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö Suomessakin pidä tehdä tiettyjä toimia, mutta on epärehellistä väittää, että jokin maa tai jokin puolue Suomessa tietäisi lääkkeet, millä kaikki nämä hinnannousut kompensoitaisiin. Se ei ole mahdollista. Moikka!